keskustelun teemalla vaihtoehtoja valemedialle. Ja jos on sellainen olo, että on väärässä paikassa, niin täällä on siis tällä hetkellä alkaa myöskin kaksi muuta keskustelua. Kisällitilassa keskustellaan AY-liikkeen tilanteesta ja tulevan testisyksyn kysymyksistä. Ja työväentalotilassa taas keskustellaan englannin kielellä radikaalista taiteesta. Ja niin kuin hyvillä festivaaleilla aina tuppaa olemaan, niin päällekkäisyyksiä on, että valitaan, että kaikkea ei voi ehkä tänäänkään nähdä, mitä täällä meillä tarjolla on. Joo, eli vielä kerran tervetuloa tiedonantajan festivaaliin. Minä olen Marko Korvola, tiedonantajalehden päätoimittaja. Ollut nyt 5 vuotta. Työskennellyt lehdessä on 12 vuotta reilut. Mä oon myöskin Suomen kommunistisen puolueen keskuskomitean jäsen. Ja mukana ollut kommunistisessa toiminnassa vuosituhannen vaihteesta. Tiedonantajan festivaali on joka toinen vuosi järjestettävä lehtijuhla, joka on muodostunut nyt jo pieneksi perinteeksi. Näitä on järjestetty nyt, en osaa sanoa kuinka monta kertaa, mutta voi sanoa, että perinne on kyllä jo muodostunut. Ja me ollaan kokoonnuttu vuorotellen vähän eri puolilla Suomea ja tällä kertaa tultiin taas tänne Tampereelle. Niille, joille tämä meidän tiedonantajalle on vähän tuntemattomampi, niin mä voisin kertoa siitä hieman. Tiedonantaja on vuodesta 1969 ilmestynyt valtakunnallisena sanomalehtenä. Ja me ilmestymme 48 kertaa vuodessa, perjantaisin. Ja me ollaan virallisesti Suomen kommunistisen puolueen päääänen kannattaja. Radikaalivasemmistolainen, marksilainen ja EU-kriittinen foorumi. Mutta tiedonantaja on tarkoitettu myöskin muille kuin kommunisteille, että se ei ole mikään tämmöinen kommunistien juttu vain. Tiedonantaja kustantaa TEA-tieto Oy, ja kustantajalla on myös muutakin julkaisutoimintaa ja muun muassa kirjoja, ja niihin voi tutustua tuossa aulassa olevalla myyntipöydällä. Jos lehti kiinnostaa, niin meillä on nyt erikoistarjouksena tämmöinen festivaalikampanja. Eli 20 € saa 3 kuukauden tiedonantajat. Ja tämä tarjous on voimassa vielä noin viikon, eli se kannattaa saman tien käyttää. Näitä lappuja löytyy myös tuosta sisäänkäynniltä että sitten tuolta aulasta. Tämä on suosittelemme. Jos itselle jo tulee, niin tilatkaa kaveri. No ehkä vielä ennen kuin päästään varsinaiseen teemaan, niin muutama sana tästä meidän paikasta, missä me ollaan kokoonnuttu. Tämä on tämmöinen perinteinen upea tehdasmiljö, joka sopii tiedonantajan kaltaiselle työväenluokkaiselle lehdelle erinomaisesti. Ja jos teillä nyt jää jostain syystä luppuaikaa päivällä, niin kannattaa kierrätä, että tämä on maksuton museo. Tuolla on toisessa kerroksessa tosi komeita näyttelyitä ja siellä on tosi hyvät tunnelmat. Tämä on tosi hieno paikka. No edetään tässä keskustelussa nyt siis sillä tavalla, että mä esittelen aluksi vähän tätä meidän teemaa, eli valemediaa, mitä sen ympärille liittyy, minkälaisia ilmiöitä se on aiheuttanut, minkälaista kuohuntaa ja keskustelua. Ja keskustellaan myös siitä, että kuinka iso tämä valemedia on ongelmana ja mitä sille pitäisi tehdä vai pitäisikö tehdä yhtään mitään. Eli mä esittelen tämän aiheen eka, sit mä esittelen nämä meidän keskustelijat. Ja me keskustellaan paneelissa sitten varmaan noin tunti maksimissaan. Sen jälkeen otetaan sitten yleisön puheenvuoroja mukaan. Eli kaikki pääsee kyllä ääneen ja kunhan pidetään ne puheenvuorot sitten tiiviinä. Mutta tosiaan otetaan kysymyksiä sitten sitä loppuun. Joo, no lyhyt johdatus aiheeseen. Itse asiassa mä luulen, että kaikki, jotka nyt verkkoa käyttää ja miksei, printtinäkin ilmestyi kyllä tällaisia vähän epämääräisiä julkaisuja, mutta niiden määrähän rupesi kasvaa tuossa muutama vuosi sitten. Ja kun me keväällä mietittiin aiheita tänne tiedonantajafestivaalille, niin yksi tällainen yleisön pyyntö oli se, että keskustellaan valemediasta. Koska se ei ole mikään yksinkertainen aihe,
Ja se liippaa tiedonantaja siinä mielessä läheltä, koska monen mielestä tiedonantaja on valemedia, koska me kirjoitamme työväenluokkaista, radikaalia, vasemmistolaista, kommunistista sisältöä, niin monet pitää, että se on jotenkin niin kuin epäilyttävää tai virheellistä jopa. Senkin kyllä tämä on vähän niin kuin mielenkiintoinen aihe tiedonantajan näkökulmasta. Mutta oikeastaan tämän valemedian nousun taustalla on tällainen laajempi mediamaailmassa tapahtunut murros. Jotkut puhuvat jopa isosta kriisistä. Se liittyy pitkälti tähän digitalisaatioon. Että yhä enemmän meidän elämä, arki on digitalisoitunut. Meillä on älykännyköitä, on tabletteja, tietokoneita, joilla me käytetään erinäköisiä mediasisältöjä. Ja monet perinteiset mediatalot, suuret lehtitalot, tällaiset toimijat, niin on ollut lokaalissa ongelmissa. Ne oikein tiedät, miten tähän digitalisaatioon pitäisi suhtautua. Se liittyy lähinnä siihen, että kustannustoiminta on kapitalistista pääomaa kasaavaa toimintaa, niin sitä rahakin sitten jostain tarvitaan. Ja verkossahan tämä rahan tekeminen on media-alalla melkoisen vaikeaa välillä. Toisaalta ihmisen ajankäytöstä kilpailee nykyään niin monenlaiset asiat, muutkin asiat, että se perinteinen lehden lukeminen saattaa jäädä vähemmälle. Tämäkin on aiheuttanut lehtitalolle isoja ongelmia. No, samaan aikaan on sitten syntynyt sosiaalinen media, Facebookit, Twitterit, mitä näitä nykyään onkaan. Ja siinähän ideana on se, että ihmiset, tavalliset ihmiset, itse tuottaa sisältöä ja jakaa niitä laajoille joukoille ihan kansainvälisesti. Ja sitten näistä sisällöistä keskustellaan ja niitä kommentoidaan ja sen ympärillä on siis tämä sosiaalinen median muodostunut. Samalla suurille lehtitaloille on muodostunut myös vastavoimaa kansalaisjournalismista, koska julkaisu ei vaadi enää hirveätä pääomaa ja jakelu on verkossa helppoa ja halpaa. No sitten journalismi itse on ammattinakin muuttunut, että meidän ammatin epävarmuus on ennestään kasvanut. Toimittajia on entistä enemmän, koska muita aloita ajautuu toimitustehtäviin paljon porukkaa, koska niillä on omilla aloilla töitä. Itse on hyvä esimerkki kulttuuritutkijasta, joka ajautui ikään kuin journalistiselle puolelle, koska kulttuuritutkimuksessa ei hirveästi ole työmahdollisuuksia tullut eteen. Ja sitten oikeastaan tämmöinen yksi ehkä viimeisimmistä keskustelusta on tämä keskustelu näiden perinteisten suurten mediayhtiöiden ja esimerkiksi Suomessa Yleisradion uskottavuudesta ja tasosta, jossa on kyllä näillä tavoilla niin kuin oma, tai pitäisi peiliinkin katsoa, että mitä se toiminta on ollut näiden korruptioiden ja YT-neuvottelujen ja muiden pyörteissä. Että semmoinen epäluuloisuus sekä Yleä että myös ihan tämmöisiä perinteisiä lehtikustantamoja kohtaan on kasvanut todella paljon, siis suuren yleisön piirissä. Ja syystäkin, tämä on ihan totta. Mutta tämä on nyt se rako, mihin tämä niin sanottu valemedia iskee. Mä oon nyt koonnut muutamia valemedian tuntomerkkejä, että me päästäisiin vähän käsiksi siihen, että mikä tämä meidän tämä varsinainen aihe on. Se on hyvä määritellä. No, mä tuossa listasin niitä tuntomerkkejä, niitä on itse asiassa aika useita. Aluksi, no en halua mainita mitään valemediaa nimeltä, koska mä en halua niitä mainostaa yhtään enempää, mutta ehkä tiedätte mistä tai mitä esimerkkejä voisi nostaa. Ensinnäkin valemedia näyttää monesti päällepäin ihan varteen otettavalta julkaisulta. Ne näyttää monesti verkkolehdiltä ihan niin kuin ei eroa johonkin kaupalliseen mediaan ei välttämättä aina erota. Mutta valemedialle on yhteistä se, että ne ei noudata journalistin ohjeita eikä yleensä muitakaan alan yleisesti hyväksyttyjä ja noudatettuja pelisääntöjä. Ne irtisanoutuu niistä joskus ihan tietoisesti ja suoraan. Ja teksti on vähintäänkin raflaavaa, värikästä. Monimutkaisia asioita yksinkertaistaan, nähdään paljon erilaisia salaliittoja niin kuin asioiden taustalla.
Ja usein tähän liittyy se, että nämä niin sanotut viralliset käsitykset ja selitykset, niin kuin niitä ei hyväksytä, koska niitä pidetään epäilyttävä, manipuloituun. Tyyli on hyvin räävitöntä ja siihen liittyy tämmöinen henkilöihin kohdistuva hyökkääminen, pilkkaaminen, soloaminen ja sitten ihan tämmöinen suoranainen vihapuhe. Valemedia lisää ennakkoluuloja, vahvistaa niitä ja lietsoo tällaista lukkausmielialaa hyvin usein, jopa yksittäisiä henkilöitä kohtaan, yleensä täysin syyttä. Niiden taustalla on rasistinen, muukalaisvihamielinen, jopa äärioikeistolainen perusvire. Siihen liittyy seksismiä, homofobiaa ja suoranaista naisvihaa. Yleistä on se, että luodaan kuvitteellisia vastustajia, tämmöisiä olkinukkeja, kuten punavihermärättäjä tai suvakki. Ja sitten sitä vastaan niin kuin hyökätään kovaa. Ja valemedialle tämä niin sanottu niin kuin tavallinen tai perinteinen media on jotenkin korruptoitunutta ja tukee vallanpitäjiä. Että valemediaan liittyy hyvin usein tällainen herraviha. Poliitikkoja kyllä niin kuin kritisoidaan ja solvataan ja loukataan, mutta sen taustalla ei ole mikään kylläkään kovin luokkakantainen ideologia, vaan se on enemmän tällaista, kun pitää nyt vaan sitä herraa vihata, kun ei oikein muutenkaan keksitä. Mutta ehkä tämmöinen tietty anti-intellektuaalinen ote, että korostetaan tieteellisen tutkimuksen sijasta mututuntumaa, maalaisjärkeä, ties mitä muuta. Kaikki muut selitykset kelpaa paitsi se tieteellinen tutkimus. Hyvin usein tulee tämmöinen fiilis. Ja yleistä on tietysti se, että vaikka näillä valemedioissa, valemedioilla lietsotaan vihaa ja erilaisia vihakampanjoita tiettyjä tahoja vastaan, niin minkälaista vastuuta julkaisusta ei kanneta. Ei oikaista virheitä, ei esitetä kannanottoja tai tämmöisiä puolustavia puheenvuoroja, ei anneta missään nimessä niin kuin ääntä tälle toiselle porukalle tai oikeastaan millekään muulle kuin sille omalle viha-agendalle. No niinpä tästä onkin sitten seurannut se, että valemedian julkaisijoita on haastattu oikeuteen, syytteitä on niskassa ja on tuomioitakin jaettu. Ja tässä on se ongelma, että nämä monesti sitten ottaa semmoisen marttyyriasenteen, että katsokaa, järjestelmä sortaa minua, koska minä sain sakon tästä, kun haukuin jotain. Se on minusta tosi iljettävä piirre suoraan sanottu. Mutta tämä nyt on tämmöistä maaperää, mitä me tässä vähän kartoitan. Mä en tiedä, oletteko te panelistit siis samaa mieltä tai jotain, tai haluaisitte lisätä näihin mun piirteisiin, käsitteisiin jotain. Palataan siihen ehkä myöhemmin, mutta valemedian ohella keskustellaan vielä tästä niin sosiaalisesta mediasta, joka toimii tämän valemedian tavallaan tällaisena niin kuin lisääntymis- ja jakelualustana. Ja erityisesti keskustellaan myös tästä valemediassa esiintyvästä vihapuheesta ja sen tavallaan logiikasta. Miksi vihapuhe on usein sukupuolettunutta ja miksi naiset saa niin paljon enemmän kritiikkiä ja ankaraa arvostelua ja kuin miehet, varsinkin sosiaalisessa mediassa. Ja sitten keskustellaan siitä, että mitä merkitys tällä valemedialla loppujen lopuksi on laajemmin. Onko se kuinka vakava ongelma se on? Ja voitaisiko me luoda valemedialle jonkunnäköinen vaihtoehto, joka olisi vasemmistolainen, faktoihin perustuva, radikaali, se voisi olla ei ehkä vihainen, mutta äkäinen ehkä, ja sellainen innostava, josta puuttuisi rasismi, fasismi ja kaikki tällaiset piirteet. Onko se mahdollista? Mä en tiedä sitä, mutta ehkä keskustelun jälkeen ollaan viisaampia.